Tehdäänpäs sitten tuommoinen oikein herkullinen hampurilainen, ja tämä on tuota naudan paahtopaistia. Muutama siivu. Sitten on porsaan leikettä ohutta, tomaattia, mitä tuo on, tätä tuota lehtisalaattia ja kahta juustoa, ja sitten on leivänpahtimessa pahdettua, ui kuuma, pahdettua tuota hampurilais tuo sämpylä. Laitetaan kastiketta, tää on soossit tänne pohjalle. Kuka tykkää mistäkin soossit. Tää on ihan hyvä tämä dressingi. Aivan kelpo aines. Ei siinä mitään. Sitten laitetaan salaatit sinne pohjalle. Pistetään nuo tomaatitkin. Ja tuosta kinkut. Sitten minä käytän nää. Tuossa mulla on tuota paistolientä, mikä antaa vielä makua. Eli tämän paahtopaistin paistolientä. Ja minä olen säilyttänyt jääkaapissani. Saamme siitä vähän makua tähän. Kosteutta, juustot. Sitten laitetaan kurkkusalaatti. Eli tää jo perinteiseksi muodostunut herkkuman kurkkusalaatti tähän kansiosaan. Noin. Ja siihen voi vaikka ihan pikkusen laittaa ketsuppiakin tuossa mulla, mutta Hansin ketsuppia. En ota tuon enempätä. Ja tuosta. Nyt paahtopaista. Kaatokkepa minkälainen hampurilainen. Ai että. Suoritamme makutestiä. Kyllä on niinku 100 kertaa parempi kuin jolla tuota kökkösillä pihvillä varustettu. Ei noita tarvii lämmittää, noita väliin tulevia. Kyllä ne menee ihan kylmänäkin. Se on pari sämpylän vaan. Nimittäin mulla on tuommoinen Tefalin tuommoinen tuo leivän paahin, niin siihen mahtuu hyvästi. Kyllä, tälle annetaan ensinnäkin peukut ja 5/5 pistettä. Kelpaa, tehkääpä perässä samalla.